Älykkään ajankäytön tarjoaa Stiga robottiruohon leikkurit. Stiga.com. Uudet rapeat Tuk Bake Rolls -leipälastut ovat niin herkullisia, mä rakastan sua, että on vaikea keskittyä muuhun. Mitä? Mä rakastan näitä. Superrapeita ja maukkaita. Uudet Tuk Bake Rolls -leipälastut. Maista kaikkia makuja. Verenvuotohampaita harjatessa voi aloittaa iensairauden dominovaikutuksen, johtaen pahanhajuiseen hengitykseen, vetäytyviin ikeniin ja jopa hampaiden irtoamiseen. Parodontax auttaa pysäyttämään sen ajoissa. Se on 4 kertaa tehokkaampi kuin tavallinen hammastahna poistamaan plakkia, ienten verenvuodon aiheuttajaa. Parodontax. Asiakkaita on jo yli 500 000! Honor älypuhelin alle 300. Samsungin 55-tuumainen 4K-neo QLED TV 400 säästöllä. 10 kilon höyryohjelmalla varustettu pyykinpesukone. 449. Power! Ei kun power! Lisää tarjouksia power.fi. Sinulla on varaa valita, miten liikut paikasta toiseen. Liisaatko vai lainaatko? Ostatko uuden tai käytetyn? Oli valintasi mikä hyvänsä, saat enemmän liikkumavaraa osoitteessa santander.fi. Ajattele Fazerin sinistä. Jokaiseen makuun. Minkä maun sinä tänään valitset? Tuulinen sää ei aina ole huono sää. Päinvastoin, sillä se tuottaa fossiilivapaata sähköä. Valitse fossiilivapaa sähkösopimus. Vattenfall.fi kautta miksi fossiilivapaa. Sulla on siinä purkka. Oh. Pearmintti. Sulla. Oh yeah. Legendaarinen ylämummo. Se on voittajan valinta. Kotipizzasta. Oletko yrittänyt lopettaa tupakointia aiemmin? Tiesitkö, että vain pieni prosentti ihmisistä onnistuu pelkästään tahdon voimalla? Kokeile Nicorettea. Sen on kliinisesti todistettu lisäävän mahdollisuutta onnistua tupakoinnin lopettamisessa. Nicorettesta imeytyvä nikotiiniannos helpottaa tupakan himoa ja vieroitusoireita. Tupakointiin verrattuna annos on pienempi ja kontrolloidumpi. Nosta tahdonvoimasi uudelle tasolle ja hallitse tupakan himoasi. Nicorette-tuotteet ja neuvoja tupakoinnin lopettamiseen apteekeista. Me puhutaan tyylistä. Sapologisi. Se on niin kuin siinä on 3 sääntöä. Mm. Ja jos on mukaan yhdessä, sä oot epäonnistunut kokonaan. Flexaajat. Nyt MTV-katsomossa. Älykkään ajankäytön tarjoaa Stiga robottiruohon leikkurit. Stiga.com. Hi there. Welcome back to Taskmaster. It's the final.